Ukrainan sota pitäisi saada loppumaan. Tähän mennessä miestappiot ovat varmasti yli 1 000 000, kun lasketaan Venäjän ja Ukrainan miestappiot. Loukkaantuneita on tietenkin myös valtavat määrät. Ja näkisin, että olisi todella syytä ponnistella rauhanneuvotteluiden kanssa. Nyt valitettavasti näyttää siltä, että Venäjä on laajentamassa taas hyökkäystään. Tähän on voinut vaikuttaa myös se, että Ukraina ilmeisesti pari päivää sitten yritti murhata presidentti Putinin. Toivoisin kuitenkin, että EU ponnistelisi nimenomaan rauhan saavuttamiseksi eikä eskaloisi sotaa.